You are watching video at Impolygroid channel. Enjoy and have a great time. Muistaako kyttä mut? Joo. Et taida muistaa, missä tavattiin ekan kerran. Veit äidin. Tulit rengasfirmaan kertomaan. Kun kaikki oli hoidettu. Hautajaiset ja perunkirjoitukset, soitit faijalle ruumiin avauksesta. Normaalia. Faija rupesi dokaamaan. Ja sitten soi taas ovikello. Sä olit siellä. Kuoleman enkeli. Faija oli kuollut. Olen pahoillani. Nyt veit mun pojan. Moi. Taisi olla rankka päivä. Perus. Murharyhmän arkea. Iloinen vauva. Se kätkyt kuolema. Vieläkö ne jahtaa SUA? Kiittää. Ottavat mukaan porukkaan. Jakamaan surua. Saatana. Sori. Mitä pyydät anteeksi? En mä tiedä. Kaikkea tätä paskaa. Tule tänne. Antakaa, niin mäkin ohjaan. Ei sitä voi ohjata. Miten niin? Se tulee itsestään rantaan. Älä puhu paskaa. Mä näytän. Älä. Nyt säkin osaat ohjata sitä. Meidän isä tulee kohta. Antaa tulla. Mä hakkaan sen. Missä teidän faija on? Me tapetaan se. Joku me tapetaan. Mies. Olkaa hiljaa nyt siellä. Perkele, mä sanoin jo. Nainen. Älä huuda sille. Mies. Nyt loppuu, perkele. Älä nyt tuon takia lähde. Kokki. Mä teen 15 tuntia duunia päivässä. Haluatko juotavaa? Ei kiitos. Mulla meni hermot. Ei olisi pitänyt. Mulla on fyrkkaa, lainaa ja 3 ihanaa lasta. On talo ja kesämökki. Ja alkoholiongelma. Hei, kaveri. Pyysit sanomaan, kun ollaan sun pysäkillä. Tää on sun pysäkki. Kiitos. Pojat, hei. Onko teillä tulta? Joo. Kiitos. Oletteko veljeksiä? Joo. Poliisin poikia. Mullakin on 2 poikaa. Pienempiä kuin te. On mulla tyttökin. Nyt olen vähän kännissä. Ja eksyksissä, vittu. Me voidaan auttaa. Okei. Vittu, mä olen eksyksissä. Olet vissiin homo. Mitä sä oikein sanoit? Homo. Panet lapsiasi. Ite taidat olla homo. Pyysin tulta, saatana. Kuulitko? Sanoi homoksi. Älä nyt. Voikii kivusta. Potkimisen ääniä. Se pahoinpidelty mies kuoli. Eikä. Me etsitään nuoria. Melkein lapsia. Mikä niitä vaivaa? Kävin sen luona teholla. Piti laittaa myssy kuin synnytyssairaalassa. Ei niitä enää tarvitse. Puistot on täynnä nuoria. Pyörivät helvetin myöhään.
polttavat pilveä ja sekoilevat. Mitä itse teit 15-vuotiaana? Luin läksyjä. Niin kai. En ainakaan tappanut ihmisiä. Vittu, me ollaan elukoita. Elukoita, jumalauta. Saatana. Se tippui kunnolla. Et lopettanut kiven jälkeen. Mietin faijaa. Tämä ainakin kuoli. Pää oli hirveässä kunnossa. Hyvä, että kuoli. Niin. Hyvä. Miten meidän käy? Miten niin? Ne saa aina kiinni kaikki tällaiset. Mitkä? Elukat. Murhaajat. Ei sillä ole mitään väliä. Ei merkkaa mitään. Telttasi haisee homeelta. Tavaratkin on ihan märkiä. Kuin haudassa makaisi. Muuttui murhatutkinnaksi. Onerva. Käy nousiaisen äidin kanssa oikeuslääketieteellisessä. Harjunpää voisi jututtaa uudelleen työkavereita. Tehdään itsemme näkyviksi nuorten maailmassa. Ehkä joku vielä puhuukin jotain. Ehkä saadaan estettyä uusi murha. Voi vittu, täällä on märkää. Hei, tule nyt vittuun täältä. Painutaan nyt täältä, mä olen ihan jäässä. Ketähän noi etsii? Onko sulla fyrkkaa? No ei. Onko sulla? Ei. Hei. Onerva Nykänen. Tänne päin. Taisto. Pojat huutavat kylmästä. Ei tunnu missään. Harjunpää, poliisista. Olette samasta firmasta kuin Nousiainen. Olitte hänen kanssaan perjantaina. Joo, mut me puhuttiin jo poliisin kanssa. Nousiainen kuoli eilen. Onko mitään, mikä voisi auttaa? Mistä puhuitte illalla? Ihan tavallista. Sen erosta puhuttiin, muijista. Uutta kelloaan se esitteli. Katsoi sykettä vähän väliä. Aina kun muija käveli ohi. Miksi se lähti kalasatamaan? Ei mitään tietoa. Äiti asuu Eirassa. Olisiko vaan eksynyt? Oliko se aggressiivinen? Taisto. Ei todellakaan. Ei haastanut riitaa. Sen takia se hakattiin. Ei osannut puolustautua. Oliko sillä kaappia täällä? Meillä on vaan naulakot. Kiitos. Puhelin soi. Timo. Onko meidän tekijät? Paikat oli jo sotkettu, kun tultiin. Väkeä liikkeellä. Harjunpää. Porukka pois. Vain tekniikka koskee vainajaan. Nykänen. Timo. Järvelä. Miltä näyttää? Harjunpää. Samat tekijät. Hei, anteeksi. Joo, pysy siellä vaan. Nainen. Anteeksi, onko se Juho? Miksi ajattelet sen olevan Juho? Se ei ole tullut kotiin. Mitä sillä oli päällä? Kukallinen paita. Kiitos. Ei ole Juho. Lompakko löytyi. Orvo Ensio Laasonen. Ajokortti. Entä kännykkä? Tallessa.
Menin tuosta puolen yön aikaan. Pari nuorta oli leikkipuistossa. Ei muuta. Muistatko niistä mitään? Kaksi poikaa. En katsonut tarkemmin. Olit tulossa töistä. Puolen yön jälkeen. Mitä näit? Ne kundit oli tuolla. Veti bissejä ja poltti röökiä. Minkä ikäisiä? Toinen oli vanhempi, ehkä täysi-ikäinen. Toinen oli nuorempi. En muista kunnolla. Ne huuteli mulle. Mitä? Tule, huora, tänne. Anna pillua. Näin ikkunasta aamupäivällä, kun porukkaa tuli. Säkin tulit. Pakko oli. Hirveä rumba. En ole koskaan nähnyt kuollutta. Oliko yöllä muuta? Ei. Ne kundit vaan. Okei, kiitos. Orvo Laasonen, kokki, vaimo ja 3 lasta. Vaimoa ei ole tavoitettu. Ei vastannut puhelimeen. Kaksi silminnäkijää näki 2 nuorta puistossa. Huutelivat toiselle heistä. Ruumista tuskin oli vielä silloin. Toisen silminnäkijän koira olisi huomannut. Kottonen. Tuntomerkkejä. Nuoria, toisella pitkä tukka. Ruumiin alta löytyi kengänjäljet. Toinen on lenkkari, toinen kumipohjainen. Ehkä lenkkari. Tarkka kuolinaika ei tiedossa. Sandaalit oli sidottu kuten nousiaisen kengät. Silminnäkijöiden jututtamista jatketaan. Entä reitti? Mitkä baarit, keitä tapasi? Saadaanko puhelimesta mitään? Vaimo oli soittanut 37 kertaa. Ei muita puheluita. Laasonen lähetti tekstarin 1.30. Anteeksi. Selvitetään, mitä yölinjoja siellä liikkuu. Etsitään kuljettaja. Mä voin ottaa sen. Laasosen vaimo on täällä, lastensa kanssa. Yrittäkää saada sossut paikalle. Miehesi lähetti eilen tekstarin. Niin. Mitä se pyysi anteeksi? Lähti suutuspäissään. Naurettava juttu. Joiko se paljon? Se oli ärtynyt viime aikoina. Tiedetäänkö, mitä tapahtui? Tekijä. Ei. Oliko se usein pois kotoa? Kai se oli masentunut. Joutuiko se tappeluihin? Ei ikinä. Tiedätkö, kenen kanssa se oli? En. Okei. Susta voi tuntua nyt rauhalliselta. Olet sokissa. Pääseekö joku kaveri teille tänään kotiin? Äiti voisi tulla. Joku meiltä voi viedä teidät. Saatte myös kriisiapua. Mitä mä kerron lapsille? Miten tällainen hoidetaan? Harjunpää. Olit viime yönä vuorossa. Muistatko tätä miestä? Pyysi herättämään perillä. Nykänen. Jäikö pois? Joo. Harjunpää. Missä kunnossa? Käveli itse. Oliko sillä seuraa? Yksin oli. Miksi? Kiitos paljon. Bergman asuu ihan lähellä.
ja Audi varastettiin täältä. Bergman on vaikea. Ettei pojalle tulisi hankaluuksia. Soitetaan ensin. Soitan Mikaelille. Nainen. Kuka soittaa? Timo Harjunpää poliisista. Nainen. Mikael ei ole kotona. Tiedätkö, missä se on? Nainen. Onko jotain tapahtunut? Autojutusta vain. Nainen. Luulin, että se oli kunnossa. Niin onkin. Nainen. Keonko, kun se tulee? Joo. Kiitos. Äiti. Kännykkä oli himassa. Tai se on takavarikoitu. Oletko koskaan joutunut tekemään niin? Kerran. Yksi pariskunta pelkäsi, että tyttö pitää yhteyttä. Aikuiseen mieheen Instagramissa. Tyttö lähetteli pyllykuvia. Se olikin samanikäinen kundi. Kännykät takavarikoitiin silti. Snapchatissa tehdään huumediilejä. Ja valekauppoja. Ostajat ryöstetään. Ne on tosi nuoria. Mitä vikaa meidän elämäntavassa on? Sanos muuta. Tehdään töitä aamusta iltaan pienellä palkalla, masennutaan. Oletko masentunut? Aina. Mä olen vain joskus. Kun suhteet loppuu. Puhelin soi. Onerva. Me tullaan sinne. Joku isä ja sen pikkupojat näkivät jotain. Terve. Moi. Mä olen Timo. Onerva. Teillä oli jotain. Sanokaa vain. Me tultiin uittamaan venettä. Ne kaksi istui tuolla. Toinen halusi ohjata venettä. Se heitti sitä kivellä. Sanottiin, että isä tulee. Se uhkasi tappaa isän. Tai tappaa jonkun. Minkä näköisiä ne olivat? Leolla on pitkät hiukset. Leolla. Se asuu tuolla. Krapussa. Kaikki pelkää sitä. Tiedättekö sukunimeä? Toinen on pienempi ja kiltimpi. Toivottavasti veneen voi korjata. Me haluttaisiin tehdä rikosilmoitus. Okei. Joku poliisi ottaa sen. Kiitos paljon. Kiitos. Eli pitkätukkainen ja lyhyempi ja kiltimpi. Voisiko olla? Leo Joku ja Mikael Bergman. Puhelin soi. Harjunpää. Kiitos. Leo Melin. Epäillään himansa rapun oven rikkomisesta. Eiköhän haeta se. Tarvitaan apuvoimia. Haetaan Leo Melin 17. Voi olla arvaamaton. Jos mä käyn katsomassa. Mä odotan niitä. Ovikello soi. Timo Harjunpää poliisista. Avaa ovi, poliisi. Moi. Onko Leo kotona? Mitä sä siitä haluat? Pitäisi vähän jutella. Jutella. Pistätkö putkaan? Missä se on? Putkaan vaan kaikki sekopäät. Oletko huumekyttä? En. Mä en enää myy. Ok.
Milloin se kävi täällä viimeksi? Joku yö se kävi. Sillä on joku kaveri. Tiedätkö nimeä? En. Nykänen. Timo. Kohde on täällä, mopolla. Mä tulen. Hei. Seis. Poliisi. Pysähdy. Harjunpää. Poka pakenee mopolla, Leomelin, 17. Epäillään kahdesta murhasta. Kaikilla partioille. Harjunpää. Leo. Teillä on taas jotain hukassa. Siinä on sen mopo. Meidän pitää haistella. Leo. Helvetti. Herää. Kytät oli meidän pihalla. Ne seurasi mua. Niin kuin olisin joku rikollinen. Tapettiin se äijä. Ne tietää. Mä olen tappanut ihmisen. Mitä sitten? Ei mitään. Pihalla oli naiskyttä. Se olisi lähtenyt perään. Mun on pakko lähteä. Mihin? Himaan. Joo. Mennään teille. Haetaan faijasi aseet ja ammutaan jokainen kyttä. Menen Ullan luo. Mä tapan sen huoran. Siinähän sitten nait. Et se mihinkään lähde. Pakko päästä täältä pois. Me ollaan aina oltu täältä. Vaikka lähdetään, niin ollaan täällä. Mitä sä nyt? Mikael. Koira haukkuu. Harjunpää. Leo. Täällä on poliisi. Pidä kädet näkyvillä. Tule ulos. Hei. Täällä olisi kahvia. Tule viereen nukkumaan. Lopeta. Mä olen ihan täynnä käpälöiviä äijiä. Älä rupea. Äläkä puhu mulle mitään tappamisesta. Ällöttävää. Mihin menet täältä? Kotiin, vaikka faija tappaa mut. Vittu. Mä näin puistossa tapetun miehen. Et puhuis tappamisesta, jos olisit nähnyt. Sulle ei saa kukaan tehdä mitään pahaa. Ei teekään. Mä rakastan SUA. Mitä? Etkö ota voileipää? Hei! Missä olit perjantai-iltana? Ammu itsesi. Kalasatamassa pahoinpideltiin mies, joka kuoli myöhemmin. Mitähän siitä tiedät? Tapa itsesi. Toinen mies pahoinpideltiin kuoliaksi sunnuntaiyönä. Silläkin kengännauhat solmittu yhteen. Tapahtumapaikalta löytyi kengänjälki. Kaksi nuorta nähtiin. Keitähän ne mahtaa olla? Leo. Kaikki täsmää. Mä tiedän, että se olit sinä. Miksi? Sun täytyy vielä puhua. Olen 17. Mut tuomitaan nuorena rikoksen tekijänä. Saan kolmanneksen tuomiosta. En mene linnaan. Harmi. Siellä voisin tulla joksikin. Pitää kasvattaa mainetta muuten. Menet linnaan heti, kun täytät 18. Älä pilaa elämääsi. Mä laitan elämäni kuntoon. Paljon parempaan kuin sun.
No? Leikkii rikollispomoa. Mikael Bergman ampui itsensä. Hoidetaan tämä tyylikkäästi. Se on poliisin poika. Harjunpää. Saanko katsoa? Mikael. Minä ja Leo tapettiin se mies. Hakattiin toinen kalasatamassa. En tiedä, miten sen kävi. Antakaa tavarat ja vaatteet kuolleen miehen lapsille. Sanoit, että sillä on lapsia. Jätän pöydälle 2 euroa patruunasta. Kertokaa Ullalle, ettei se enää odota mua. Ei tarvitse surra mua. Elämässä ei vain ole enää mitään mulle. Puhelin soi. Moi. Olen junassa. Meillä oli se kundi. Niinhän meillä oli. Nykänen. Olisi voinut tulla 2 ruumista vähemmän. Turhaa jossitella. Hain kamat oikeuslääketieteellisestä. Kengät, vaatteet ja puhelimen. Nykänen. Isä murehti vain sitä, milloin saa aseensa takaisin. On sille kasattu tragedia. Menetti kuulemma poikansa silloin, kun ne haki sen asemalta. Nykänen. Eka tappoi itsensä jo aikaisemmin. Poliisit on ihan pimeitä. Ei meistä ole vanhemmiksi. Eikä kumppaneiksi. Eikö sulla ole ketään muuta, jolle soitella? Ei sellaista, jolle puhua töistä. Tai soitella kännipuheluita. No, hanki joku. Eikö sua oikeasti masenna nämä? Masentaa. Mutta mähän olen aina ollut masentunut. Tulen nyt asemalle. Mä taidan ottaa oluen. Tai itse asiassa toisen. Nähdään. Moi. Mitä sä siinä istut? Mä olen raskaana. Ok. Olisin halunnut jo aloittaa työt. Onko tämä hyvä vai huono juttu? En tiedä.